No niin, nyt tehdään, kun tuli luvattua, niin Robinin käynnistysvideo. Katsotaan, lähtisikö se tulille. Kipinä se antaa, kaasarilla putsasiin. Ja eipä siinä. Laitetaan pienkone. Bensaa tosta suoraan. Letkusta. Ei se taida vuotaa. Vai eikö se saa? Ei, kyllä sinne bensa menee. No niin, kai siellä nyt sen verran on uimurikammiossa tarvitsee olla. Voi voi. Pitäisköhän sille antaa? Annetaan nyt pikkusen ton verran. Ton verran sille. Joo, jarru se jää siitä. Koitetaan. En tiedä, mutta mitä se tiedetään sitten. Pikkusta sinistä savua niin sanotusti pukka. Saatana. Mutta se... Huhu. Avataan vähän. Huhu. Huhu. Onpa savua. Mutta... Se käy. Siis yllättävän. Vetää oikein vähän sanattomaksi. Mä en mitään muuta kuin tosiaan ne kurat sieltä uimurikammion pohjalta putsasin pois ja se suutin oli, pääsuutin aivan täynnä paskaa. Että sen rassasin puhtaaksi ja no sitten oli jo ilta eessä, en mä vittu mä alkaa enää. Sitä räpeltää. Äsken kävi hakeen tommosen vanha auton takatila lattiamaton, kumimaton tonne, ettei se betonilattiaa vasten möykyen alle. Ja... No, se pelaa. Nytpä tuli sitten täytettyä jonkun katsojan tilaajan toive, että tee käynnistysvideon. Niin öljy täytyy vaihtaa siihen vielä ja...
kasata ilmanputsaria, huohotin takaisin ja toi tankki ja tankkiin täytyy, onpas täällä tuhimaa saivu. Tankkiin täytyy toi alaletku vaihtaa. Meinaan niin. Sitten ei mun tarvitse sitä enää miettiä. Kyllähän onkin savu. Niin sitten siitä se alkaa kehittelemään toi. Käynnistin on väärässä asennossa. Se näkyy, että se on tollain kuranen tosta, niin se toi tulee niinku alaspäin. Eli se on nyt niinku puolikierrosta pielessä. Mutta se täytyy, se käynnistin kehä täytyy hitsata kuitenkin, korjata, kunnostaa. Niin. Samalla ottaa ton käynnistimen irti siitä ja. Mutta nyt täytyy sanoa, että on näiden kanssa kiva kyllä räpeltää, että ja tääkin, niin kyllä se vaan henkiin lähti. Laittaa hyvät öljyt sinne, ensi huuhteluöljyllä käyttää hetken aikaa ja muutaman kerran vaihtaa sinne öljyt ja sitten täytyykin alkaa kehittelemään, että mitä tällä alkaa pyörittää vai nostaako sen tonne työpöydän alle taas odottaa uutta inspiraatiota. Mutta, näihin savuisiin tunnelmiin. Taas tehdään juttua, kun tulee aihetta. Näihin kuviin. Moikka!